Lehtikerri tullut jätettyä aika lähellä. Jaha, tervetun. Tieltä päin nyt. Tuo nyt on vähän asettu. Nyt on siis tiistai-iltapäivä. Ruppaa pikkuhiljaa hämärtämään. Nyt ehkä käynnistellä, mutta minä ruppaan vähän luon noita lumia tuosta pieltä pois. Pasko jo työnti jonkun sentin. Tänä aamuna olisin noita ketjuja ruvennut sovittelemaan tähän, mutta en minä ruvennut kuin ränteä paskoa. Tää luvan noita ensin pieltä pois. Sitten katsotaan, jos minä tätä hydrauliöljyä lisäisin tähän. Sen jo valmiiksi tekisin. Next episodea varten. No sitten olisin kahtonut tätä ketjuja, että tieppäs niitä, kun työntää sontoon. Märkeä pasko tyni. Mäkin on aina pasko. Mitä minä pottelen tuolla harjalla, luon siitä nuo sonnan pois ja katsotaan sitten sitä hydrauliöljyn lisästä tuo keksimittään. Paskasta paskoja. Tässä oli jo kaivinkoneet. Paskan sopoo. Ja suohat täällä. Ei tää ja ei kun käy kaivinkone perkele paskan luo. Et kävele. Ja pasko. Pasko on kävele, että pasko. Järjestetään noin sen verran. Tukehut paska. Jotka osui. Ketä pitää sen olla? Sitähän sitä työnnetään. Sonto. Etkä osso mui. Mä työnnettä, etkä osso sonnalle mui. Paska. Paska sonna. Son. Paska sonta on se. Semmosta on paska. Paska sonna. Tartus. Paskasonta semmoista. Semmoista on paskasonta. Siitä et pääse. Eläisi. Sonta. Työnnetään kaikki joka kohta paskaa.
Paska on. No, minnekä päin sitä pitää? Nyt. Ja siinä on sonta. Tuohon pitäisi lisätä sitä hydrauliöljyä tuohon. 13 milliä. Siinä pitää kokeilla. Sitä vajausta siinä on. Ei oo se aina. Tulee nyt vaan tän. Aukikkohan nämä miten hyvää. Aukki ainakin. Tuo aukki ainakin. Tuo aukki entäs tuo. Tuokki aukki. Sonto on siinä. Minkälainen tässä on tuo sisuskalu tässä? Muistuu mieleen vähän tuo ponsseöljyllissä samalla tavalla yhteen aikaan sitä lunkusta. Mä nyt keksin, että sitä se yksi liitin, sen kun aukaisi on, niin saa siitä rätiin. Siinä alkoi sinä hirveästi pulttia, 25 000. Niin. Tuokkohan tätä miten paljon osia. Se on ilmeisesti tuo paluusuodatin on tässä alla. Kiinnittää täällä tuo. Perkele. No samanlainen on kuin ponssessa tuo pallo. Öljyvä tuo tää. Nyt se mennään sinne alle. Nousukko teillä mittarissa? Ei nouse kyllä. Joo, kyllä sen pitää kuvaa sitä. Mä oon 3/2 öljyä
Mutta ominaisuuksilta aika lähellä on tuota tää kymppiveetä, mikä tässä nyt on tuota niinku suosituksena. Sitä nyt ei tänne Helsingistä lähteä hakemaan, siellä ei oo semmosia öljyjä oo. Mis eläissä? Varmaan tuo kannu siihen ja hyvä, kun pitäisikö tuolle puolelle. Tää täs pitää muuttua. Asko. Vaikeahan näistä on sanoa vanhasta kunnasta. Nousukko tämä vähän nousisi tätä pohjaa. No sinne öljyvä niin puolitankki. Ehkä saattaa olla kannun laittaa niin aika lähellä. Oikeeta. Siinäpä se on. Pojat on. Kuavettua suopsi. Kiitos. Entinen omistaja, että hän ei ole hydrauliikko, ei ole kahden. Moottoröljyttä suodattimen oli kyllä vaihtanut. Omien sanojensa mukaan oli vaihtanut se. Et on hirveän pahan näköistä tuo öljy joka tapauksessa. Puoli tankkia alle siinä sitä oli tuota öljyä. Eli kyllä se tuli niin kuin varroa siihen laittoonkin sitä. No. No. Lähden nyt. No. Öljyvä siinä kyllä oli, mutta vähän enempi suopi, ei ihan kuivanakaan ollut. Tässä katsotaan, miten se näyttää tuo. Pysy nyt siinä. Kato, miltä se tuo mittari tuolla kyleessä näyttää. Ei se, joka tapauksessa alle puolen se oli, niin se periaatteessa tässä mittarissa ei vielä näkyisi. Lähtee sitä öljyvää kiertoa, kun pannoo käyntiin.
kymppikolmekymppinenkin olisi varmasti tähän käynyt, mutta tämä on lähinnä sitä 10V, mikä on suositus tähän. Se on samanlainen systeemi kuin ponssassa, melkein samanlainen tuo palluu suodatin tässä. Samalla tavalla männää tuo. Pannaan tuon palluu suodattimen kautta täyteen. Ei vanhasta koneesta tiedä mitään öljyä. Veikkoin, että saattaa jopa 10-30. Aloitetaan minä ensin meinasinkin, mutta tämä olisi talvella vähän luimakamppu. Tässä kahton näkyy. Vielä se leveä näkyykö sille. Veikkonpa, että sopi huolata kuvattua tämän kannuksi. Sillä on jotain vähän jäykempää öljyä, niin sen tämä periaatteessa vähän ohentaa sitä nyt pikkisen. Kai se pian suodatin sitten tuossa tuon isomman kannen alla. Jotta uusia hydrauliletkuja jossain vaiheessa on vaihdettu, niin onko tää silloin tullut katsottua hydrauliöljy letkumanne?
tuossa kohta alkaneet tälle reissulle. Mittelistä oikein se olisi selvä. Aika paljon sillä sitä nyt on. Olkaanpas nyt. Saatan sitten lisää, kun se next episode. Limppu takaisin. Pännistää tuo jous sinne nyt. Missä ne on ne reijät? Nekki on jo häviin. En ole veikä. En varmasti mennä. Elää luule, että on. En toki.
kuulla. Ruppen pännistämään sinä vasta. Oikeeta peliä, se. Oikeeta peliä. Ja varmasti menee yksikin. Rikaat puttui. No nyt sinäsi. Kato on tota syöttöpumppu homma. Tämä ei aukkikaan. Pettikin. Hetkinen. Ei kun takaisin. Varmaan nyt lähde käynti. Se tuo pakko syttyä, en ole ihan varma onko pieni. Se jauhattu, mutta nyt lähti avaimella käynti. En ole ihan varma, oliko tuo, olisiko tämä kaasua painoa ja sitten tuo pakkosyöttö pian. Kun kokeilet, lähtekö avaimella käynti. Lähti.
Tää vähän aikaa sillä ajella, jotta lämpiä. Tää sonto on niin paljon sen pieni. Tää nyt on öljyvä ja